Matti ja vuotava hana. Oletko asunut Suomessa kerrostalossa? Silloin tiedät, että joskus kotona voi sattua vahinkoja. Tänään Matti yrittää rentoutua, mutta outo ääni keittiössä häiritsee häntä. Hana vuotaa. Tässä videossa opit, miten teet vikailmoituksen huoltoyhtiöön ja mitä voit sanoa huoltomiehelle. Luen tarinan ensin läpi hitaasti kirjakielellä. Sitten käymme läpi tarinan tärkeimmät sanat. Lopuksi luen tarinan uudelleen puhekielellä. Matti ja vuotava hana. On sunnuntai-ilta. Matti istuu olohuoneessa ja lukee kirjaa. Talossa on hiljaista. Yhtäkkiä Matti kuulee äänen keittiöstä. Tip, tip, tip. Matti yrittää olla välittämättä äänestä, mutta se jatkuu. Hän nousee ja kävelee keittiöön. Matti katsoo tiskipöydälle. Keittiön hana vuotaa. Vettä tippuu lavuaariin tasaisessa tahdissa. Matti yrittää sulkea hanan tiukasti, mutta se ei auta. Vesi valuu pöydälle. Voi ei, tämä on vesivahinko, Matti ajattelee. Hän hakee kaapista ämpärin ja laittaa sen hanan alle. Maanantai-aamuna Matti soittaa heti huoltoyhtiöön. Hän on vähän hermostunut. Puhelimessa puhuminen on vaikeaa. Huoltomies vastaa. Huolto, Nieminen, Matti sanoo. Hei, täällä on Matti Virtanen, asunto B12. Minun keittiön hanani vuotaa. Huoltomies kysyy. Tuleeko vettä paljon? Ei paljon, mutta hana vuotaa tasaiseen tahtiin, Matti vastaa. Selvä. Tule käymään tunnin kuluttua, huoltomies lupaa. Pian ovikello soi. Huoltomies saapuu ison työkalupakin kanssa. Hänellä on siniset haalarit. Huoltomies korjaa hanan nopeasti jakoavaimella. Hän vaihtaa hanan tiivisteen. Nyt hana on kunnossa, huoltomies sanoo. Matti on helpottunut. Kiitos paljon nopeasta avusta. Matti ei joudu maksamaan, koska korjaus kuuluu taloyhtiön huoltoon. Tarinan tärkeimmät sanat. Hana. Vuotaa. Huoltomies. Ämpäri. Vesi. Korjata. Tiiviste. Soittaa. Kuunnellaan tarina nyt puhekielellä. Matti ja vuotava hana. On sunnuntai-ilta. Matti istuu olohuoneessa ja lukee kirjaa. Talos on hiljasta. Yhtäkkiä Matti kuulee äänen keittiöstä. Tip, tip, tip. Matti yrittää olla välittämättä äänestä, mutta se jatkuu. Se nousee ja kävelee keittiöön. Matti katsoo tiskipöydälle. Keittiön hana vuotaa. Vettä tippuu lavuaariin tasaiseen tahtiin. Matti koittaa sulkea hanan tiukasti, mutta se ei auta. Vesi valuu pöydälle. Voi perkele, tästä tulee vesivahinko, Matti miettii. Se hakee kaapista ämpäriä ja laittaa se hana alle. Maanantai-aamun Matti soittaa heti huoltoyhtiöön. Sitä jännittää vähän puhua puhelimessa, koska puhelimessa puhuminen on vaikeaa. Huoltomies vastaa. Huolto, Nieminen. Matti sanoo. Moi, täällä on Matti Virtanen, asunto B12. Mun keittiön hana vuotaa. Huoltomies kysyy. Tuleeko vettä paljon? Ei paljon, mutta hana vuotaa tasaiseen tahtiin, Matti vastaa. Selvä, mä tuun käymään tunnin päästä, huoltomies lupaa. Kohta ovikello soi. Huoltomies tulee ison pakkinsakaan. Sillä on siniset haalarit. Huoltomies korjaa hanan nopeasti jakariin. Se vaihtaa myös hanan tiivisteen. Nyt se hana on kunnos, huoltomies sanoo. Matti on helpottunut. Kiitti paljon nopeasta avusta. Matin ei tarvi maksaa, koska korjaus kuuluu taloyhtiön huoltoon.